No niin, niin hyvä päivä taas opinnes. Tämä taas 31 kenneteen taas. Ja on meitäkin mä smoothieita tehdä taas täällä tänään. Ensimmäisenä laitetaan sinne appelsiinimehua. Seuraavaksi laitetaan sinne pikkasen maitoa. Seuraavaksi laitetaan sinne vähän mandariinia. Seuraavaksi laitetaan sinne karviaisbuusinin marjakeittoa. Vähän marjakeittoa. Viimeiseksi laitetaan sinne vielä pieni määrä Coca-Colaa. No, siellä on kaikki. Nyt laitetaan tämä kiinni ja ei kun blendaamaan. No niin, tää valmistasi kun maistetaan. No niin, sitten laitetaan tämä tänne ja ei kun maistetaan tätä. Tehdään minä smoothie. Joo, nää oli hyvä maistuu. Nami on ainakin hyvä on. Joo, itse mä tykkään näistä mausta. Ja mun mielestä tässä on todella hyvä maku on. Ja mun mielestä tämä on hyvä, että täälläkin tämä pian loppuu täältä. Näin nyt otan tämän täällä loppuun. Mun mielestä on todella hyvä. Kannattaa maistaa, oli todella hyvää. Kannattaa maistaa. No niin, ei mulla muuta. Ensi vielä palkat se tämän videon, niin näin taas seuraavassa videossa. Mä annan tälle 4/5 oli tää hyvä. Joo, ei oo muuta. Näin taas seuraavassa videossa. Kiitos ja moi. Näin taas. Moikka!